morjesta vaan kaikille. Ollaan tällaisella energiapuu harvennuksella. Siellä liikkuu nyt samainen kone, mitä viime talvena siirrettiin. Ja tulin nyt kuvaamaan vähän hakkuutyötäkin. Siinä on vielä täyttä pusikkoa edes ja tällä puolella näyttää olevan sitten harvennettua ilmeisesti tuohon ojahan asti. Tuossa kopterillakin jo lensin ja kuvailin siitä hyvää sen tovi ja ilmasta näytti ainakin hakkuu jälki oikeinkin hyvältä. GoProkin on tuolla kaivurin nokalla. Toivotaan, että saadaan siitäkin jotakin talteen otettavaa filmiä. Ja koitan nyt tämän Sonyn kameran kanssa vielä vähän pyöriä siellä täällä, niin saadaan vielä näin maasta käsin sitten oikein tosi toimintaakin video. Se on tuollainen pieni motopää tosiaan, siinä on aivan ketjulla oleva saha, ettei ole kiljotiinityyppinen. Ja löytyy ilmeisesti mittalaitteet ja muut härvelit, että tarvittaessa saa myös tehtyä tukkipuuta. Mutta nyt luonnollisesti, kun kuidun hinta on melko huono ja hakerännöistä taas vastaavasti hyvä, niin monella saattaa olla sama tyyli, että tehdään kaikki ensiharvennukset rangaksi eli hakkeeksi. Nopeuttaa huomattavasti ajamista ja muutenkin hakkuuta, kun saa tehdä kaikki samahan läjähän. Ei sitten ole noiden mittojen kanssa niin tarkka tai paksuuksia. Kyllä tuo aivan käyvältä peliltä näyttää tuollainen pienikin koura. Siellä on näköjään lumituhojakin. Nyt lailla täälläkin me. Näin. Päästiin tänne koneen takapuolelle kylää kuvaamaan. Läpiää ja työskentelyä täältä. Saa vähän laajemmin tuota kouraakin videolla. Tää on nyt tänä lähdössä. Aivan lähelle ei just olla mennä, kun jos ketju yhtäkkiä päättääkin katketa, niin siinä voi tulla häjyä jälkeen. Monenmoista ja monen paksuusta rankaa on kyllä läjällä. Nätti raktorilla kyllä uralta keräällä, kun puut on nuonkin lähellä, niin aivan tällaisia tyypillisiä ensiharvinnusläjiä, etteihän niistä mitään mahdottomia saa tehtyä. Tai ainakin tuollaisella motopäällä, niin se menee sitten niin edestakaisin ajeluksi, että niin kuin se on kyllä TMK:llakin, että jos isoja läjiä haluat tehdä, niin sitten joutuu kyllä liikkua paljon edestakaisin. Täytyy vähän tuolta kuskilta kysellä, että minkä kokoiset puut tuolla kouralla menöö. Ja onko siinä jotakin sellaisia erityisiä huonoja tai hyviä puolia. Käydään tuolla kopin puolellakin vielä katsomassa, minkälaiset pintat siellä on. Kyllä kätevä tuollainen hydraulinen jatkopuoli. Pystyy vähän kauempaakin hakijan, niin tuollaista mäkin vähän kaipaan kyllä vielä omahan kaivinkoneeseen.
Tuntuu tuo työ kyllä lunnaavan tällaisillakin yhdistelmällä yllättävän hyvin. Ja tässäkin näkee sen tyypillisen hyvän puolen näissä ensiharvennuksissa, jos on suoria sarkoja ja hyviä kuvioita, että sä saat tehdä mahdollisimman paljon vain suoria tuota niin uria tänne mettään, ettei sun tarvi oikein paljon siellä mutkitella ja hyppiä ojien yli ynnä muuta. Äsken mennään ojan viertä pitkin hakaten ja suoraan saa mennä, niin siitä on helppo hahmottaa se kokonaisuus sitten, että minkälaista työjälkiä tuloa ja ei jää sitten niitä piilonurkkia tai muita hakkaamattomia alueita. Siellä lähtee nyt vähän isompaa puuta. Kyllä se nätisti saada senkin tässä.